Geparista varmisopimuksella lainasulla Juho Pirttioki palkittiin siinä Kylven lokakuun kuukauden pelaajana tietysti. Mutta sitten itse ottelu. Jatsi vastaan Kylven. Kylven on tullut kaukaa Porista Toijalaan, jossa ottelu pelataan. Valmitaan teidän Vaskola sekä teidän Kaasma puolustamasta Juha Kartio ja joukkueenjohtaja Jarkko Westerholm. No niin, siinä tuli Jatsin valmennustiimi. Palataan näin kokoonpanoon vielä tässä ottelun aikana. Mutta nyt kuitenkin itse ottelu. Kylvenäköinen aloittaa 5 Jyrämö kentälle. Vedenpää on myös kentällä. Maalin tietysti Jukka Saari. Vesa Pajula kentälle. Ja sitten vielä tietysti numero 7 Jussi Nyström. Pallo maalivahti Saarelle. Ja tämän käsin, jolla on maaliin, niin jatkaa joutuu pelaamaan silloin vajalle. Pallo antaa sen J.P. Jyrämälle, löytää Nyströmin, Nyström Vedenpäälle, Vedenpää jälleen Nyströmille, joka Jyrämä kautta Vedenpäälle. Juha Vedenpään maalinteko taidosta. Elikkä nyt on vajaa pelattu ja kotijoukkue Kylvä johtaa 2-0. Niko Saarinen siellä kaventaa tilanteeksi 2-1. Rauhallisesti Nyström tulee. Etsii Vedenpäätä. Vedenpää löytää Ojalan. Ojalan lopulta löytää Nyströmin tilanne. Hyvin Nyström pelaa, mutta lopulta siitä ei saatu palloa yli sivurajasta. Mutta uusi käännös saman tien. Ojala. Mitä ei Jyrämällä paikka? Ei. Siinä oli pakko loistavaa maalintekopaikkaa Kylvällä perän jälkeen ja vieläkin tulee vielä mitä Jyrämän paikka. Mutta Jyrämän, että Jyrämän selvittää tilanteen. Ja Jyrämän tulee. Nyström. Kuitenkin lähtee ihan väärään puutaan. Jyrämän siitä kuittaa. Tilanteen jälkeen ja sitä soittaa ottelun 2-2. Maalin takia taisi olla numero 8. Pallo pysyy alueella. Lopulta se Jatsi käyttää näitä jääkiekkootteita, mutta ne on näköjään tänään sallittu. Nyt näyttää pahasti siltä, että tässä ruvetaan sallimaan näitä kovia otteita, niin tulee koko ajan lisää. Alkoi kyllä 3-2 johtuu. Juha Pirttioki. Salo kuitenkin pallon takana. Jatsin numero 80, Joonas Salo, vapaa potkussa. Mutta antaako se kuitenkin Kemppinen? Ei, Kemppinen menee pallon yli, Kemppinen on pallon kaukaa maahan. Elikkä Näppärän vapaa kuvion päätteeksi Juha Kemppinen laukoo 4-3 kavennuksen. Tunnettu Porin kovan potkun mies. Mitä tekee Niko Saarinen, mitä tekee Jukka Saari? Torjuuko Saarinen, pakeeko Saarinen päin? Tuori antaa laukaus luvan, Saari ottaa vauhtia. Laukaus lähtee, veto, Saari torjuu, tärkeä torjunta. 4-3 edelleen. Saari pitää nyt Kylveä pystyssä. 38 jäljellä. J.P. Jyrämä omaa Kylvän. Siuraaja potku antaa Juha Karpan,